Gimme the Brewing, mikä on Panimon historia? Panimon historia on nyt reilun 3 vuotta sitten aloitettiin 8. helmikuuta 2016 saatiin luvat ja tota, oikeastaan niin kun Panimo historiaa ei ennen niin kun sitä siihen ryhtymistä oikein ollutkaan, mutta tota, mulla on itsellä vahva tausta tota, alkoholibisneksessä, pidänkin itteni niin kun viina-alan sekä työläisenä. Eli on tehnyt oikeastaan niin kuin viinialalta aina viinin sekoittamisesta sen tarjoiluun ja myymiin ja markkinointiin ja näin poispäin. Myös oluessa ja väkeväs vähäsen, mutta nyt niin kuin tuntuu, että on all in tuolla loppualalla kyllä. Ja Panimo on yhtä kuin minä ja vaimoni, ja tota, mikä on tosi hyvä silloin, kun menee kivasti ja ei niin hyvä silloin, kun ei mene kivasti. Et sanotaanko niin, että... Me ollaan niin kuin, molemmat alta 40, mutta me ollaan 20 vuotta oltu yhdessä, jolloin tavallaan se että me tunnetaan toisiamme tosi hyvin, että on paljon asioita, mitä ei tarvitse edes sanoa, vaan se toinen vaan tekee sen. Ja me ollaan niin täysin eri ihmisiä, niin myös se, että toinen osaa toista ja toinen osaa toista. Eli parisuhde on myös yrittäjän voima. On, ehdottomasti. No. Sanoit, että olet ollut alkoholialalla jo pidempään viiniä ja muiden parissa, mutta missä vaiheessa tämä olut tuli ja millä muotoa se tuli sun elämään? Olut tuli sillä muotoa, että silloinen työnantajani pyysi, jos mä voisin tehdä kotiolutta, jotta mä oppisin prosessit, jotta voisi helpompi myydä niitä oluita. Tein kerran kotiolutta, maistettiin ne mökillä ja keskellä ekaa pulloa mun isä sanoi, että jos te perustatte Panimon, niin hän lähtee mukaan. Sitten tuotiin lisää olutta ja aamulla se oli valmis. Eli tässä on isät ja vaimot ja isät ja koirat. Tämä on niin perheyritys alusta loppuun. Tuo Panimolla, mä en tiedä huomasitko, niin siellä on pari tammitynnyriä, jonka sisällä on olutta. Ne on viinitynnyreitä, jonka nimeksi tulee Chateau Isabel, eli Isabel on meidän tytär. Liinuspojalle tulee jossain kohtaan kans olutta, mutta se ei ole vielä niin pitkä. Varsinainen rakkauslaji siis. Ehdottomasti. Ja esimerkiksi nämä meidän kauppakassit, eli mallassäkistä muokattu kauppakassi, niin ne ompelee mun äiti. Meidän tuolla näkyy noita 6-pack-bokseja, niin ne tekee ihan oikeastaan niin kuin, sekapuusta, niin isäni tekee ne ja lapset on jatkuvalla syötöltään mukana ja näin. Tämä on niin kuin jatkumo meidän olohuoneesta. Tuotteet leviävät pääasiassa lähiympäristöön vai? Varsinais-Suomi, Turku, enemmän ja enemmän tuntuu menevän Tampereella, mikä on tosi hyvä. Meillä on yhtäkkiä oikeastaan sen enempää sille tekemättä, niin me saatiin suht vahva jalansijaa siihen. Helsinki-akseli on aika heikko, koska meillä menee valtaosa mennä tänne Turun seudulle. Ja hyvä niin, mutta ehkä jossain kohtaa pitää tehdä jotain asiaa. Eli sä oot kasvattanut Panimon kapasiteettia kuitenkin vastaamaan ihan kunnon määriä, mitä sä 42 000 litraa? Joo, lähtee. Ja sillähän me ollaan edelleen tosi pieniä, mutta nimenomaan tämä meidän niin kun yksi tärkeimpiä pointteja on nimenomaan se, että me ollaan tämä perhe ja sillä se pitää pysyäkin. Minkälaisena sinä näet tulevaisuuden ja minkälaisena haluaisit sen olevan Panimon kohdalla? Mä toivon, että 10-15 vuoden kuluttua on yhtä hauska tuottoihin. Silloin ollaan jo voiton puolella. Ja sitten se, että saataisiin kun tiettyjä asioita vielä hilattua kohilleen ja ruvattua kohilleen. Ja ylipäätään se, että niin kun, tämä hauskuus säilyisi. Mä en usko, että meistä tulee kovinkaan iso koskaan, mutta tähän liittyy niin kuin oikeastaan vähän niin kuin elämän, tämä on vähän niin kuin elämäntapa intiaaniutta jollain tasolla. Eli tähän koko prokkikseen oikeastaan liittyy myös voimakkaasti se, että mä 5 vuotta sitten sairastun MS-tautiin. Ja jonka jälkeen olen lopettanut pelkämisen ja lähtenyt ikään kuin all in, jonka takia oikeastaan me ollaan tässä tilanteessa nyt kanssa, miksi pelkää, kun voi vaan tehdä
Että se on myös se, että haluanko, että kasvamme niin isoksi, että täällä on hirveästi jengiä, jonka on tavallaan, josta mä oon vastuussa, niin en. Mutta haluanko mä niin kun jaksaa tehdä pitkään, niin joo, haluan. Vahvat tarinat. Mikä on sinusta menestyvän panimon ensimmäinen asia, mihin pitää kiinnittää huomiota? Puhtaus. Se tiistai-iltapäivällä siivoaminen voi välillä olla tosi puuroa, mutta se on vaan niinku tehtävä. Siihen ei löydy mitään niinku shortcutseja, että se on vaan niinku pesu. Ja se on meidän niinku tärkein asia, miksi me haluttiin isompiin tiloihin kanssa, että kun ei enää päästy tankkien ympärillä, niin siinä jää mikrofilmiä ja jää kasvualustoja. Ja ennemmin tai myöhemmin se olisi kosahtanut vanhassa tilassa. Et me päästiin niinku suht kuivin jaloin ulos sieltä. Mutta kyllä niin kuin itse ainakin olen huomannut nyt taas puolen vuoden aikana, niin siinä kohtaa, kun kaikki menee päin helvettiin, niin oluet kestää paremmin. Et siinä kohtaa, kun on superlämmintä ja jäähy rupeaa rakailemaan samaan kohtaan, niin se riski on pienempi, koska se tila on niin puhdas. Kiitos.